minä voin viimeinkin sanoa rakkaalle naapurillemme sen, minkä sanomisesta olen haaveillut kaikki nämä vuodet. Haistakaa paska. Ukrainan sodassa on kaatunut 700 000 venäläistä ja se on hyvä. Vitten kuoke sen pyytämä tui. Anteeksi. Suomessa vasemmistolainen rahaa on, hallitus vaihtui oikeistolaiseen vitut on hallitukseen, mikä sai suomalaiset miettimään, saataisiinko tännekin jo palmuja presidenttien kiipeilypuiksi. Jonnet ei muista.